Historiikki tulee. Yksi kreikkalia ja Iiris. Sun nainen Iiris. Silmämuna. Eikö mikä se on? Silmä... Aski, jos ostatte joskus uusia bassovahvistajia, älä osta Rolandia. Ei, tää ei oo muu, tää on PC. Tää ei oo muu. Tää oli kyllä ihan hirvee. Se on kun se kiertää koko ajan, mutta ei. Mutta luulen, että on siinä osa siitä, että tossa bassossa, mun mielestä toi Gildin basso. Se, se muuten silleen niinku akustisesti kieliä. Tää on siis Petrin vahvistaja, ei mun. Lipposen oma. Kene? Mutta hei, paremmalla menestyksellä ehkä tuolla kohdassa. Olin samaan aikaan ostamassa tätä. Oli. Mä oon osasyyllinen. No niin! Kyllä se on aina pakko sun myöntää, kun mä oon läpi rehellinen. Mä osaan. Susi ei aina voi olla susi. Nyt pehetään pieni paussi ja jatketaan kohta. Eikö juomaa?